Vinyyli on ekologinen ulkoverhousvaihtoehto. Vinyylin valmistus vaatii vain vähän energiaa ja sen huoltovapaa ympäristöä rasittamaton käyttöikä on vuosikymmeniä. Ulkonäkö vastaa peittomaalattua suomalaista lautaverhousta. Läpivärjätty vinyyli ei haalistu eikä sitä tarvitse huoltomaalata. Vinyyliseinän voi tarvittaessa pestä pesurilla ja astianpesuaineliuoksella. Keikan vinyyliverhousta on käytetty Kanadan vaativissa sääolosuhteissa jo yli 35 vuoden ajan. Sarenin suomalainen tiimi asentaa kevyen, tuulenpitävän ja kosteutta imemättömän vinyyliverhouksen vasta varmistettuaan sen alle jäävän seinärakenteen kunnon ja eristyksen. Kuten toimivassa kattorakenteessa, myös ulkoseinässä on tärkeää sen tuuletus, joka pitää sisärakenteet kuivana. Reijo Lappalainen päätyi vinyyliverhoukseen. Hänen talonsa sijaitsee aurinkoisella harjulla Leppävirran Paukarlahdessa. Reijo Lappalainen, päätit laittaa talosi vinyyliverhouksen. Miksi? Joo, sen takia, että sitä ei tarvitse maalata. Eli sinä väsyit siihen, että aurinkoisella harjulla oleva talo, sen maalikerros kärsii auringosta. Kyllä, näin on. Ja siinä oli hirveä työ aina raapatessa vanhaa maalia pois. Nyt tämä vinyyliverhous on ollut vuoden verran. Onko se haalistunut mitenkään? Aurinko paistoi viime kesänä tosi kovasti. Joo, ei ole haalistunut kyllä. Kyllä aurinko ei ole vaikuttanut siihen mitenkään. No entä tuuli? No, en ole havainnut tuulestakaan mitään niin kuin haittaa. Että tuo vinyyli ei humise? Ei humise tuulellakaan. Kun päätit ottaa vinyyliverhouksen, niin miten nuo kustannukset? Sano nyt ihan rehellisesti. Vertaile ihan suoraan maaliin ja vinyylin erot kustannuksissa. Kyllä minä sanoisin näin, että tämä vinyyli on edullisin. On varmaa. Ja tätä ei tarvitse nyt maalata sitten seuraavaa 50 vuotta. Ei, minun ei tarvitse maalata varmaan. Näin on, joo. Kyllä, joo.